Moikka, tervetuloa taas uuteen videoon. Jos mulla on joku 3 videoa jo valmiina, ja mä just eilen uploadisin uuden ja nyt mä teen uutta. Mun pitää vähän ehkä ajoittaa näitä, että jos tää tulee niinku joskus marraskuussa, niin älkää ihmetelkö, nyt on joku lokakuun 18, en mä tiedä. Mutta tänään mietin tulla vaan tänne Veikkolaan pelaa tulosta yksi ja koitan saada mahdollisimman hyvä. Tää on vähän niinku samanlainen kuin siellä, olisiko se kesällä ollut joskus kesäkuussa, niin mä tein samanlaisen. Mä vedin plus 12, olisiko ollut. Mua häiritsee se mun formi, kuinka surkeata se oli. Mutta katsotaan, mitä menee nyt. Ja mä koittaisin päästä alle plus 10. Silloin mä en kyllä vetänyt yksi vaikeampia väyliä. Nyt mä oon saanut uudet putterit. Katsotaan, miten ne menee. Tää aikaraundi niille, milloin mä vedän ihan perusraundi tällä radalla niille, joten lähdetään koittaa. Let's go! Mä vedän pikkasen puttiin eka ja sitten lämmittelen hieman ja sitten mennään. Just vähän liian leveä, muuten hyvä. Päätään tämän tästä sitten. Tällään tätä leveämpää. Let's go! Katsotaan missä se on. Se on musta jossain tässä. Okei, se on tossa. Joku. Siitä on matka. Katsotaan mikä stanssi siitä on sitten. Eli takti kyllä mennään. Vähän liian kova. Edelleen pooris. Sillä mennään.
TD2 vähän turnoveri tuolla. Otetaan se päälle. Mä halusin pelata tuon enemmän oikealle kuin vasemmalle, koska tuolla on toi jyrkän tai pudotus. Tästä on paljon helpompi pelata. Näin. Tässä on niin liukasta alusta. Mä voin heittää kovin kovaa, niin mä en vaan instinktin väylälle. Ainakin koitan sitä. Mä sanoin, että mä tää on liuka. Mä nyt se missä Smandon, tää himputi siinä. Oikeesti. Mun pitää todellakin alkaa hankkia ne syyskengät. Nää, mulla on tämmöset asfalttikengät, niin... Ei kun tuu ihan koko ajan kaikkella. Tää saattaa olla huono idea, mut mä lähden taksikin erittäin tonne. Tää on semmonen pitkä. Toivotaan, että mä saisin nää. Mulla ei oo vakaata midaria. Mä oon kyllä saanut semmosen toista. Ihan korkea. Siinä taitaa olla runin paikka, joku 8 tai jotain. Ehkä pitää lähteä yrittää, kun kamera on kuitenkin päällä. Okei, nyt pitää oikeesti jo miettiä. Tässä on niinku vajaa 10 matkaa. Ihan kauhea pudotus. Uudet putterit. Mulla on pakko vetää. Ei mulla on muuta vaihtoehtoa. Niin lähellä. Mä oon iloinen, että se ei lähtenyt rollaamaan. Mennään 7 vaihdolle tuplapokin kanssa, eli +3. Niin nyt ei oo mitään muuta vaihtoehtoa. Diamond. Octo Diamond. Pystysi. Korille. Siellä on taas Gramble. Vitsi kun ripes. Olen boss. Neppä sul tuolta korella. Ja matala. Vitsi. Sitten osuu juureen ja menee 20 metriä alaspäin tätä rinnistä. Okei, nyt mä ihan yksinkertaisesti. Mä lähden runoamaan tästä. Pakko vaan saada näitä. Ei aivan liian matalta. Oh. Itse toi oli surkea rivi. Korkeampi, se olisi ollut niin täydellä. Tuo oli tärkeä idea. Korjaan tuolla kiven takana. Ja nyt siis se on millis, mutta löytyy sen nyt kori. Tosiaan tässä oli etuisi. Mä lopetin +4. Ei kovin hyvä. Mutta vois mennä huonomminkin. Ei.
yhtään mitään pahempaa kuin tuplabugi sillä kuutosväylällä, kun mä missasin Mandon sen himpotin tiin takia. Mutta mä jatkan tästä vielä ja tää tulee varmaan erillisen video. Elikkä joo, näin seuraavassa videossa. Moro!